Säätilojen ja radiokelien vaikutus TV-lähetysten vastaanottoon. Mistä radiokeli johtuu? Radioaallot etenevät ilmanmassassa normaalisti suoraviivaisesti ja hyvin ennustettavalla tavalla. Joskus harvoin kuitenkin syntyy sääilmiö, joka muuttaa radioaaltojen kulkua merkittävästi, ja radioaallot alkavat kulkea ilmassa arvaamattomalla tavalla. Tätä tilannetta kutsutaan radiokeliksi. Radiokelisääilmiö syntyy, kun kahdella ilmamassalla on sopiva lämpötila ja kosteusero. Tällöin radioaallot eivät läpäise ilmamassojen välistä rajapintaa suoraviivaisesti, vaan heijastuvat osittain eri suuntaan. Heijastumiset saattavat estää lähetysten pääsyn halutulle kuuluvuusalueelle. Joskus heijastavia ilmamassojen rajapintoja on useita, jolloin ilmaan saattaa syntyä kanava, jossa radioaallot kimpoilevat ilmamassojen rajapintojen välillä ja saattavat edetä kanavaa myöten hyvinkin kauas, jopa satojen kilometrien päähän alkuperäiseltä näkyvyysalueelta. Tällaisessa tapauksessa väärään paikkaan kanavaa myöten kulkeutunut radiosignaali saattaa häiritä alueen normaalia lähetystä ja aiheuttaa häiriöitä vastaanotossa. Radiokelejä esiintyy yleensä korkeapaineinen reuna-alueella, ja ne ovat ennustettavissa sään muutoksista. Silmämääräisesti radiokelit voidaan joissain tapauksissa havaita siten, että radiokelin aikaan savu taipuu ja kulkee vaakasuuntaan samoista ilmamassojen välisistä eroista johtuen. Eniten radiokelejä esiintyy kevättalvella ja heinä-elokuussa. Ilmiö voi kestää tunneista vuorokausiin. Miten radiokeli ilmenee TV-vastaanotossa? Radiokeli saattaa häiritä vastaanottoa kahdella tavalla. Halutun aseman signaalin voimakkuus voi pudota voimakkaasti, tai kauempana olevan, samalla kanavalla lähetettävän aseman signaalin taso voi nousta ylipitkän etenemisen johdosta. TV-katsojalle tämä saattaa merkitä sitä, että voimakkaiden radiokelien aikana TV-lähetykset eivät näy lainkaan. Radiokelien vaikutus antenni-TV-vastaanottoon riippuu myös vuorokauden ajasta. Esimerkiksi aamulla televisio voi näkyä hyvin ja illalla vastaanotossa voi ilmetä ongelmia tai päinvastoin. Voiko häiriötä korjata? Lähetysteknisesti ilmiön aiheuttamia häiriöitä ei pystytä korjaamaan. Tyypillisesti radiokeli-ilmiö kestää tunneista vuorokausiin, riippuen korkeapaineen selänteen liikkeistä. Häiriöt häviävät säätilan muututtua. TV-katsoja voi kuitenkin vähentää radiokelihäiriöiden vaikutusta tehokkaammalla, suuntaavammalla ja paremmalla etutakasuhteella varustetulla antennilla. Radiokelien häiriövaikutusta voi vähentää varmistamalla, että signaalin taso on vähintään 80% kaikilla kanavanipuilla. Voivatko muut säätilat vaikuttaa TV-vastaanoton signaalin voimakkuuteen? Erittäin poikkeuksellisissa olosuhteissa vesi ja lumisade saattavat vaikuttaa TV-vastaanottoon, ja kesällä puiden lehdet vaimentavat TV-signaalia. Talvella lumen kertyminen antenniin voi vaikuttaa suurestikin antennin ominaisuuksiin ja toimivuuteen.